Olen tuotantotalouden professori Leena Aarikko-Stenrus ja tutkin teknologialiiketoimintaa tuotantotalouden yksikössä. Tällä hetkellä yhteiskunta tarvitsee kipeästi ympäristöllisesti kestävämpiä teknologioita. Omalla tutkimuksellani ja tutkimusryhmäni tutkimuksella hahmotamme, miten esimerkiksi kiertotalousteknologiat jalkautetaan yhteiskuntaan ja miten ne kääntyvät liiketoiminnaksi. Tällainen tieto auttaa teknologiayrityksiä ja koko yhteiskuntaa kehittymään niin, että meillä on kestäviä teknologioita käytössämme myös tulevaisuudessa. Teknologiaa on kaikkialla. Materiaalit ympärillämme ovat teknologiaa. Tavarat ympärillämme ovat teknologiaa. Se, miten ne valmistetaan ja mitä niille tapahtuu käytön jälkeen, vaatii teknologiaa. Minua inspiroi tutkimuksessa eteenpäin se, miten teknologia, me ihmiset ja liiketoiminta olemme jatkuvassa vuorovaikutuksessa. Ihminen kehittää teknologioita ja hyödyntää niitä, ja yhteiskunnassa tämä vaatii myös ymmärrystä siitä, miten teknologiasta tulee yhteiskunnassamme liiketoimintaa. Oma tutkimusalueeni tuotantotalouden alueella on teknologia- ja innovaatioliiketoiminta. Se käsittelee toisaalta sitä, miten teknologiayritykset kehittävät innovaatioita ja teknologioita, jotta niitä voitaisiin ottaa yhteiskunnassa käyttöön ja saattaa liiketoiminnaksi. Ja toisaalta sitä, miten uudet innovatiiviset teknologiat saadaan saatettua ihmisten ja organisaatioiden käyttöön ja koko yhteiskunnan hyödynnettäväksi. Tuotantotalouden alueen tutkimus onkin kiinnostavasti teknologian, liiketoiminnan ja yhteiskunnan tutkimuksen yhtymäkohdassa. Teknologialiiketoiminnassa etsitään jatkuvasti uusia reseptejä ja toimintamalleja siihen, mitä teknologioita tulisi kehittää ja miten. Miten niitä kaupallistetaan, miten niitä saatetaan tuotteiksi ja palveluiksi, joita ihmiset, yritykset ja yhteiskunnalliset toimijat voivat hankkia ja ottaa käyttöön. Yrityksen on hahmotettava, mikä on konsepti ja palvelu tai tuote, jonka asiakas olisi valmis ostamaan ja miten se toteutetaan yksin tai yhdessä muiden kanssa. Mistä yrityksen tulot tulevat, mitkä ovat kulut ja ketkä ovat oikeat kumppanit koko tässä kuviossa. On siis kyse teknologialiiketoiminnan kaupallistamisen poluista ja erilaisista liiketoimintamalleista. Tämä resepti on kuitenkin haastava, koska teknologiat, ihminen ja yhteiskunta muuttuvat koko ajan. Mikä sopii yhdelle teknologialle, ei sovi toiselle. Ei ole yhtä simppeliä kaavaa teknologian kaupallistamiselle tai liiketoimintamallille. On siis tarvetta tutkia lisää, miten teknologiayritys voi kaupallistaa teknologioita tai millaisella liiketoimintamallilla sen kannattaa toimia. Yksi tässä ajassa kriittinen haaste on ympäristöllinen kuormitus ja ilmastonmuutoksen etenemisen hillitseminen. Tämä yhteiskunnallinen haaste on myös teknologiayrityksille olennainen. Globaalisti yhteiskunnan ja meidän kaikkien pitäisi nopeasti siirtyä ympäristöllisesti kestävämpiin toimintamalleihin. Yhteiskunnassa se tarkoittaa sitä, että sen sijaan, että ostamme tavaroita, joiden tuotanto ja hävittäminen kuormittaa ympäristöä, meidän pitäisi kierrättää, käyttää uudelleen ja vähentää resurssien kulutusta. Tämä on mahdollista uudenlaisen ja uusiutuvan teknologialiiketoiminnan kautta. Teknologiayritykset kehittävät uusia materiaaleja, joilla voidaan kierrättää paremmin tai joilla voidaan korvata vaikkapa muovia erilaisissa tuotteissa. Toiset kehittävät uusia prosessointimenetelmiä esimerkiksi muovin tai tekstiilin kierrätykseen. Yritykset kehittävät uusia digitaalisia teknologioita, joilla voidaan optimoida materiaalien ja muiden resurssien, kuten vaikka energian käyttö, ja vähentää hukkaa. Tai digitaalisia alustoja, joilla voidaan yhdistää yritys, jolla on ylijäämää tai turhaa materiaalia ja sen tarvitsija. Kasvava ympäristöllinen paine tarkoittaa mittavaa muutostarvetta ja myös uusiutumismahdollisuutta teknologiayritysten liiketoiminnan rakenteissa. Yritysten liiketoimintamallit muuttuvat. Yritys, joka aikaisemmin valmisti moottoreita myytäväksi, alkaakin myydä moottorivoimaa palveluna, eli se omistaa moottorin itse, mutta asiakas ostaakin vain tarvitsemansa, eli moottorin tuottaman voiman palveluna tuotteen sijaan.
Tämä muuttaa sekä teknologiayrityksen että sen asiakkaan toimintamallia. Tai toinen yritys, joka on aikaisemmin valmistanut moottoriin polttoainetta fossiilisesti, öljystä, alkaakin valmistaa polttoainetta jätteistä tai uusiutuvista materiaaleista, kuten kasveista. Tai syntyy kolmas yritys, joka innovoi ja kehittää roottoripurjeen, joka säästää moottorissa kuluvaa polttoainetta laivoissa maailman merillä. Ja samaan aikaan toisaalla syntyy neljäs yritys, joka kehittää ja alkaa myydä sähköautoja, joissa ei polttomoottoria tarvitakaan. Ja sitten syntyy viides yritys, joka on palveluyritys ja jonka ideana on saada kaikki polttomoottori- ja sähköautot tehokkaaseen käyttöön jakamistalouden hengessä. Se käyttää digitaalista alustaa omassa liiketoiminnassaan, kun se yhdistää auton tarvitsijat ja autoa tarjoavat toisiinsa. Otan toisen esimerkkimaailman kehittyvästä teknologialiiketoiminnasta. Ruoka on lähellä meitä kaikkia. Se on välttämätöntä ja ympäristöllisen kestävyyden osalta erityisen merkittävää. Koska eläinproteiinin eli lihan tuotanto on kuormittavaa ympäristöllisesti, ei vain eettisesti, on viime vuosikymmenen aikana keksitty ja patentoitu mittava määrä kasvipohjaisia proteiineja, lihaa ja muita eläinperäisiä proteiineja korvaamaan. Onnistuneen kaupallistamisen ja toimivien liiketoimintamallien löytämisen myötä voimme ostaa nykyään marketista kauramaitoa, muujauhelihaa, yhtispurgeria, piinit, pihvejä ja lukuisia muita tuotteita ja syödä hyvin ja helposti ilman, että huomaamme lihaa aina kaivatakaan. Toiset yritykset taas ovat iskeytyneet ruokahävikin pienentämiseen. Yksi iso suomalainen pikaruokayritys optimoi digitaalisella järjestelmällä sen, miten paljon se pikaruokaa valmistaa missäkin hetkessä, jotta asiakas saisi ruokansa pikana, mutta yhtään ruokaa ei valmistettaisi turhaan ja päätyisi hävikiksi. Osa yrityksistä on havainnut liiketoimintamahdollisuuden siinä, että ravintoloissa ja kaupoissa jää ylijäämää, joka on vaarassa päätyä hävikiksi. Mutta nopeasti digitaalisen alustan avulla voidaan tällekin ruoalle löytää asiakas, joka voi appilla poimia viereisen korttelin susiravintola viimeiset susit tai kaupan loppupäivän croissantit talteen. Tässä muutamia esimerkkejä siitä, miten teknologiaa ja teknologialiiketoimintaa on kaikkialla ja miten kestävyyskehitys ja kiertotalous ajaa teknologialiiketoimintaa uudistumaan ja kehittymään. Teknologialiiketoiminta on siis jatkuvassa muutoksessa, kun sekä teknologiat että ihminen ja yhteiskunta kehittyvät. Muinoin tehtailtiin ja ostettiin kasetteja ja LP-levyjä, sitten CD-levyjä ja sitten aloimmekin ostaa striimattua musiikkia suoratoistopalveluista. Teknologialiiketoiminnan näkökulmasta muutos voi edetä kahdella eri moodilla. Hieman kehittyen, eli inkrementaalisti, tai sitten isosti, radikaalisti muuttuen. Yhtenä esimerkkinä inkrementaalista muutoksesta ja innovaatiosta on kertakäyttöinen kahvimuki. Jossain kohdin kertakäyttöisen pahvimukin rakenteessa muovia sisältävät osat on saatettu jo korvata uuden teknologisen innovaation myötä muovin sijaan hajoavalla puupohjaisella aineella, ja sinä ja minä voimme edelleen juoda kahvimme samaan malliin. Emme huomaa eroa, käyttäytyminen ei muutu, kahvilan toiminta ei muutu, vain mukin tuotantoon ja jatkokäsittelyyn eli tuotannollisen arvoketjuun tulee muutoksia. Sen sijaan uudelleenkäyttäminen ja jakaminen vaatii jo usein radikaalimpia muutoksia niin yrityksen kuin asiakkaiden toiminnassa ja arvoissa. Nostona aiemmista esimerkkeistä voisi olla vaikkapa se, että ostetaankin moottorin voimaa palveluna eikä enää omisteta koko moottoria. Tai ei omistetakaan enää sitä statussymboliautoa, vaan jaetaan alustapalvelun kautta yhteistä autoa, kun tarvitaan. Tällöin yrityksen tase tai yrityksen omaisuuden rakenne muuttuu, arvot ja valintaperusteet muuttuvat. Tämä ei ole aina helppoa ja siksi radikaali innovaatio onkin haastava alue teknologialiiketoiminnassa. Tärkeä, mutta vaikea. Tämän takia tarvitsemme tutkimusta näistä molemmista moodeista, inkrementaalista ja radikaalista mallista, joilla teknologioita, innovaatioita, liiketoimintaa ja yhteiskuntaa muutetaan ja kehitetään. Teknologialiiketoiminnan haastavuutta lisää se, että koska teknologiat kietoutuvat yhteiskuntaan ja ihmisen toimintaan, on kyse oikeastaan aina laajemmista sosioteknisistä systeemeistä.
Puhutaan enenevässä määrin ekosysteemeistä myös liiketoiminnan alueella, metaforisesti. Tällöin tarkoitetaan sitä, että kullakin toimijalla on systeemissä tietty paikka ja rooli. Toiset toimijat hyödyttävät toisiaan symbioottisesti ja toiset taas ovat uhka toisilleen, koska ovat samoilla apajilla. Ja kaiken lisäksi koko systeemi kehittyy vuorovaikutuksessa. Tulee uusia lajeja ja vanhat lajit väistyvät ja kuolevat. CD-levyosastot ja levykaupat kuolivat, kun aloimme ostaa musiikkia mieluummin Spotifyn kautta kuukausimaksulla. Muovipillit kertakäyttömukeissamme ovat vaihtuneet paperisiin ja mukitkin ovat muuttumassa, vaikkei me sitä huomaisikaan. Ekosysteemi elää ja erilaiset teknologialiiketoiminnan yritykset ja kokonaiset toimialat joutuvat muuttumaan ja myös itse muuttamaan systeemiä. Myös oma tutkimukseni teknologialiiketoiminnan alueella kehittyy tässä jatkuvassa muutoksessa. Nyt kun tässä ajassa yhteiskunnassa pyrimme kohti ympäristöllistä kestävyyttä ja yrityksissä kehitetään uusia kiertotalouden mahdollistavia teknologioita, on tärkeää saada olla mukana tutkimuksen avulla hahmottamassa, miten nämä teknologiat kääntyvät liiketoiminnaksi. Oma tehtäväni on ymmärtää ja auttaa yhteiskuntaa ja teknologiayrityksiä kehittymään tämän tiedon valossa niin, että meillä olisi hyvää, kestävää teknologiaa saatavilla ja käytössämme.